Hyvä, kiitos Kirsi. No, toi oli oikeastaan aika hyvä toi tulos, eli osa tietää teistä jo ja on nähtävästi käynyt siellä www.alueuudistus.fi-sivuilla muutostuki ja järjestämisen käsikirja. Ja osa sitten taas ei, eli tietoiskulle selkeästi on tarvetta. Mä lyhyesti tässä esityksessä kuvaan siitä, että mitä tämä hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen on siellä kuvattu. Ja oikeastaan sitten tuohon loppuun varaan lyhyesti muutamalle kommentille tai kysymykselle aikaa. Eli siellähän on mahdollisuus siellä ihan siellä sivuilla käydä kommentoimassa sitä käsikirjaa, mutta niitä kommentteja ei kauhean paljon ole tullut, että joko se on äärimmäisen hyvä se meidän käsikirja, tai sitten te ette vielä ehkä ole ihan päässeet sitä toimeenpanemaan niin, että sieltä olisi löytynyt semmoisia parannusehdotuksia. Mikä on järjestämisen käsikirja? Eli sen tavoitteena on se, että siinä selkeytetään tähän maakuntien järjestämistehtävään liittyviä konkreettisia tehtäviä. Eli se maakuntien toimeenpanoa ja valmistelua tukeva tämmöinen hyvin käytännönläheinen työkalu, työväline. Että maakunnat sais apua siihen konkreettiseen tehtävien suunnitteluun. Ja sitten myöskin sinne, nyt ehkä ei kauhean paljon vielä ole, mutta jatkossa pyritään siihen, että sinne tulisi enemmän ja enemmän tietoa eri maakunnissa tehdyistä ratkaisuista, jotta toiset maakunnat voi niitä hyödyntää ja käyttää sitten ja parastaa ja ehkä sitten muokata omaan käyttöönsä sopivaksi. Tämä aloite on itse asiassa tullut maakuntien valmistelijoilta, että tämmöistä käsikirjaa tarvitaan. Ja tässä kohtaa mä haluan kiittää, koska mä tiedän, että täällä on ihmisiä, jotka ovat osallistuneet esimerkiksi tämän hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen ja sitten osallisuusosion kirjoittamiseen. Eli tähän on osallistunut hyvin laaja joukko eri ministeriöistä, Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksesta, Valvirasta, Kuntaliitosta, Sitrasta. Ja tuossa lukee muita pyydettyjä tahoja. Niin laajasti ollut sitten mukana. Eli tuossa on maakuntien valmistelijoita, mutta myös sitten kunnista. Hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen toimijoita esimerkiksi on ollut tässä mukana ja hanketoimijoita. Eli sivu näyttää tältä, ja nyt mä en tiedä kuinka hyvin tämä näkyy, se on vähän pienellä toi polku tuolla ylhäällä, mutta sieltä näkyy, eli valmistelu ja muutostuki sieltä alueuudistus.fi-sivuilta, ja sieltä löytyy sitten tämä järjestämisen käsikirja, ja hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen löytyy tämän suunnittelu- ja seuranta-otsikon alta. Tämä on siinä mielessä vähän semmoinen keinotekoinen jako, eli kaikki meistä, jotka on tehneet tätä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen työtä, niin tietää ihan yhtä lailla, että se liittyy sinne ohjaukseen, se liittyy valvontaan, palvelujen hankintaan, hallintaan, kehittämiseen, yhteistyöhön ja sitten myös siihen, miten se järjestäjä organisoituu. Että niissä kaikissa tulisi olla se hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen näkökulma mukana, mutta tässä kohtaa päädyttiin siihen, että kirjoitetaan tästä nyt sitten oma lukunsa tänne käsikirjaan. Ratkaisu tavallaan molemmissa on puolensa, että toisaaltaan tästä voi saada sen kokonaiskuvan, mutta sitten toisaaltaan, että kunhan vaan sitten muistetaan, että ei lueta pelkästään sitä kohtaa, vaan ymmärretään se, että se hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen liittyy siinä maakunnan valmistelussa sitten näihin kaikkiin osa-alueisiin. No, tuossa on sitten tavallaan koottu itse asiassa aamun paneelissa tuli jo tosi paljon näitä asioita, että mitkä on niitä nyt siellä maakunnan näkökulmasta niitä keskeisiä asioita, kun sitä maakuntaa rakennetaan ja valmistellaan. Eli se, että hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen saadaan osaksi sitä poikkihallinnollista maakunnan strategista johtamista. Sitten miten se maakunta sitten miettii sen kunnille tarjoaman tuen järjestämisen ja toteuttamisen. Sitten miten hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen, tässä lukee osana sote-palveluita, mutta tästä täytyy katsoa myös se, että se poikkihallinnollinen näkökulma, että miten se on osana niitä kaikkia maakunnan palveluita. Ja sitten tämä erittäin paljon paneelissa esillä ollut yhdyspintapalveluiden järjestäminen. Ja nämä on nyt niitä alueita, mitä tämä järjestämisen käsikirja sitten pyrkii antamaan sisältöä ja tuomaan sitten niitä vinkkejä. Ja nyt sitten toivottavasti tämän jälkeen myös me saadaan sitten maakunnista niitä hyviä esimerkkejä siihen, että mitä siellä sitten, mikä olisi hyvä esimerkiksi tapa järjestää jokin asia. Strategiseen johtamiseen on koottu nyt tuommoinen 6 pallukkaa, ja näiden alta sitten, kun menette sinne sähköisille sivuille, niin löytyy sitten edelleen tarkennusta. Mutta tuossa jo näkee sen, että tavallaan niin kun yksi osa-alue
sisältää aika paljon erilaisia mietittäviä asioita. Ja tuossa aluekierroksen aikana meille tuli jonkun verrankin kysymyksiä, että no sanokaa nyt sitten, että miten tämä tehdään, että tähän nyt tarvitaan, että miten tämä nyt tehdään. Mutta nämä on niitä tavallaan, nämä on ne, mitä niin kuin tulisi tehdä. Ja jokainen maakunta sitten joutuu kyllä näitä vähän miettimään sitä omista lähtökohdistaan käsin, että mitä nämä asiat on. Eli siinä kun maakuntaa valmistellaan, niin maakunnan tulisi sopia ja kohdentaa ne riittävät resurssit siihen, että siellä maakunnassa on sitten ne hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen strategisen johtamisen rakenne ja sen toteuttaminen. Se, että minkälainen se on, niin se on sitten siihen maakunnan johtamisjärjestelmään tulisi niin kuin tavallaan saada sisälle. Päätösten vaikutusten ennakkoarviointi nousi aamulla esiin kuntien tehtävänä, mutta se on tullut jatkossa myös maakuntien tehtävä. Eli maakuntien päätöksessä tulisi sitten tämä ennakkoarviointikäytäntö miettiä, eli miten se toteutetaan, minkälaisissa päätöksissä ja mikä on se prosessi, kuinka se tehdään. Koordinaatio. Eli tässä tuli jo aamupuheenvuoroissa siitäkin aika montakin mainintaa. Eli kunnissahan tällä hetkellä meillä on jo todella hyvinkin näitä koordinaattoreita, vielä toki on kehittämisen paikkaa, mutta kun maakuntia ei vielä ole siinä muodossaan, kun ne tulee olemaan jatkossa, niin tarvitaan niitä koordinaattoreita sinne, ja toi kuntajohdon kysely oikeastaan hirmu hyvin paljasti sitä, että ne maakunnat, jotka on lähteneet tätä miettimään, tai alueelliset toimijat, niin jossa on jo tätä koordinaatiota mietitty, niin siellähän tämä yhteistyö oli lähtenyt rakentamaan, se koordinaation tarve on niin kuin ilmeinen, ja sitten taas se näkyy niissä tuloksissa että kun siellä on alueellisesti joku, joka kokoaa sitä, niin se silloin vie niitä asioita eteenpäin myös siellä kunnissa. Sitten on tämä toimeenpanon rakenteen määrittely maakunnan eri toimialoilla, eli maakunnallehan tulee erilaisia tehtäviä ja niihin tulee sitten eri toimialat. Ja sitten miten tämä hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen on esimerkiksi siellä kasvupalveluiden alla ja edelleen muissa maakunnan tehtävissä, joissa maakunnalla on. Ja sitten on hyvinvointikertomustyön käytännöt, eli alueellinen hyvinvointikertomus on yksi maakunnan tehtävistä ja siihen liittyvät käytännöt tulisi maakunnassa miettiä myös ihan samalla tavalla kuin kunnat ovat tähän mennessä tehneet, että kunnat on miettineet näitä. Nyt tulevilla maakunnilla on ihan samat haasteet kuin niillä, jotka te olette tehneet kuntatyötä, niin maakunnat joutuu näitä samoja asioita miettimään nyt sitten siihen omaan organisaatioonsa. Ja sitten on tuo alueellisen yhteistyön koordinaatio ja toteutuminen. No. Sitten on tämä maakuntien kunnille tarjoama tuki. Eli siellä maakuntalaissahan maakunnille on tehtäväksi määritelty se, että maakuntien tulee tukea kuntia tässä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen tehtävässä. Ja mitä se sitten niin kuin tarkoittaa ja pitää sisällään, niin tässä osana tätä valmistelua maakuntien tulisi selvittää näitä tuen tarpeita yhteistyössä kuntien kanssa. Ja niin, että siinä tulisi se poikkihallinnollinen näkökulma mukaan. Ja ei pelkästään sote-asiantuntemus, vaan ne maakunnan niin kuin muutkin toimialat sinne mukaan, joita sinne maakuntaan tulee. Esimerkiksi taas nostan esimerkiksi nämä kotouttamiseen ja kasvupalveluihin liittyvät palvelut. Sitten maakunnan tulisi miettiä, että miten sitten se koordinoi tätä tukea sinne kuntiin. Meillä on hyvin erilaisia maakuntia. Meillä on maakuntia, joissa on todella paljon pieniä kuntia. Meillä on maakuntia, missä on valtavan suuria, muutama suuri kaupunki, ja jotka ovat ehkä hyvinkin niin kuin tavallaan itsenäisiä asioissa. Ja sitten toisaaltaan sitten voi olla hyvinkin pieniä kuntia, jotka selkeästi niin kuin toivoo sitä tiivistä yhteistyötä ja tukea sieltä maakunnasta. Ja tämä pitää nyt sitten sopia siellä maakunnan sisällä ja nimenomaan niin, että se vastaa erilaisten kuntien tarpeisiin, että se ei voi olla niin kuin yksi yhteinen tapa kaikille kunnille maakunnassa. Ja sitten tuossa on tuo yhteistyökäytäntöjen sopiminen kuntien järjestöjen kanssa, että esimerkiksi perustaa tämän yhteistyöpoolin. Ja tässä tulee just se esiin, mitä vielä tuo Antti Kuopilakin tuossa nosti, eli maakunta ei määrää kuntia, vaan siis tämä on yhteistyötä. Ja sen takia tämmöinen esimerkiksi ajattelu siitä, että olisi tämmöinen jonkunlainen uuden tyyppinen yhteistyöalusta, niin on noussut tämän kierroksen aikana esiin. No sitten. Niin kuin tuossa jo sanoinkin, tavallaan edelleen sitä järjestämistehtävää, järjestäminen on ehkä vähän uusi asia tässä miettii koko ajan, että pitäisi niin kuin ajatella se, että ei ajatella pelkästään sen tuotannon kautta. Ja tässä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen tehtävien järjestäminen sitten osaksi sitä palvelujen tuotantoa, että mitä se sitten oikeasti siellä tarkoittaa. Siellä on ne ehkäisevät sosiaali- ja terveyspalvelut, ne tulee maakunnan järjestämistehtävää, mitä se hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen on siellä. Ja sitten edelleen niiden asioiden vieminen sinne,
palvelustrategiaan ja palvelulupaukseen. Eli nämä on niitä asioita, kun esimerkiksi niin kuin nyt maakunnista näitä palvelustrategioita ja lupauksia pikkuhiljaa aletaan valmistelemaan, niin mitä se hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen siellä tarkoittaa? Ja nämä on niitä asioita, mitä nyt on niin kuin hyvä lähteä miettimään siellä tässä käsikirjassa. Joitakin kysymyksiä siihen on, mutta siihen me tarvitaan vielä paljon niin kuin lisää niin kuin ajatuksia ja sisältöjä. Ja sitten valinnanvapauden edetessä, nythän laki on tällä hetkellä lausunnoilla, niin kun saadaan sitten lakipohjaa ensi keväänä, niin sen miettiminen, että miten nämä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen asiat sitten kirjataan sen sopimuksiin. Se on kaikki sitä järjestämistehtävää, mikä on sitten hyvinvoinnin ja terveyden edistämisessä tällä hetkellä ajankohtaista. Ja asiakasosallisuuden vahvistaminen lukee tuossa yhtenä pallukkana, mutta ei mitenkään vähäisimpänä. Lakipohja antaa erittäin niin kuin vahvan mandaatin sille, että asukkaat ja asiakkaat ovat vahvasti mukana siihen, vaikuttamassa siihen maakunnan toimintaan. Ja tähän niin kuin huomion kiinnittäminen tässä jo valmistelussa on noussut nyt hyvin esiin, ja esimerkiksi tällä meidän aluekierroksella niin huomattiin, että osallisuus oli kyllä tosi semmoinen, joku käytti jo sanaa, että uusi musta, mutta sitä nyt ei ihan tiedetä, että onko se ihan sitä, mutta aika lähellä kuitenkin. Yhdyspintapalveluista. Tuossa tuli jo aamulla tosi paljon siihen liittyviä asioita. Mä en hirveän pitkään tähän pysähdy, niin jää niihin muutamiin kysymyksiin sitten vielä aika. Mutta tavallaan tässä tulee taas se niin kuin tärkeä asia, että tunnistetaan ne keskeiset kohderyhmät, haavoittuvat ryhmät, mitä ne yhteiset palvelut meillä on. Ja sitten sovitaan yhteistyöstä ja työnjaosta. Ja sitten sovitaan myös siitä, että miten me yhdessä näitä arvioidaan, näitä asioita. Eli se, että se ei ole pelkästään maakunnan tehtävä tai kunnan tehtävä tai järjestön tehtävä, vaan että meidän täytyy niin kuin yhdessä miettiä se seuranta ja sitten miettiä, että miten se saadaan sinne hyvinvointikertomustyöhön mukaan. Ja sitten tuossa on myös nuo yhteistyösopimukset, ja tuossa aamulla tuli aivan loistava ajatus siitä, että tämmöinen niin kuin ikään kuin yhteinen budjetointi voisi olla semmoinen yksi tulevaisuuden työkalu. Eli ei välttämättä niin kuin kaikkiin asioihin, mutta olisiko meillä tiettyjä tämmöisiä ilmiöitä tai asioita, joita maakunta ja kunta voisivatkin sitten esimerkiksi yhdessä budjetoida ja sitä kautta sitten miettiä niitä yhdyspintapalveluiden järjestämistä jatkossa, jolloin myös sitten kumpikin tai kaikki osapuolet saisivat ne voitot hyödykseen, kun aina mietitään sitä, että kuka tästä sitten hyötyy. Asukas hyötyy, mutta toki pitää sitten hyötyä sen niiden muiden palveluntuottajien ja toimijoiden. Sitten vielä tuosta mainitsin tuosta osallisuudesta. Eli järjestämisen käsikirjasta löytyy myös sitten osallisuuteensa ihan oma osio. Onko teistä kuinka moni on nähnyt sen oma osallisuusosion myöskin? Nostakaa kädet ylös. Huomattavasti harvempi kuin tuon hyvinvoinnin ja terveyden. Eli nyt kaikki HYTE-ihmiset, niin olette myös osallisuusihmisiä, eli ehdottomasti kannattaa niin kuin nyt ottaa tätä kenttää myös haltuun, koska aika usein nämä kuitenkin linkittyy niin tiiviisti yhteen, ja tavallaan se hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen kenttä on se, millä me saadaan tätä osallisuutta vietyä vahvasti eteenpäin. Eli siellä järjestäjän käsikirjassa oli nostettu esiin tehtäviksi tämä tiedotus, ja tuossa aamun kuntajohdon kyselyssä me nähtiinkin, että tässäkin meillä on jo haastetta, mutta se on se ensimmäinen askel, mistä voidaan lähteä liikkeelle, eli jos ei ole tietoa, niin on vaikea olla osallinenkaan mistään. Sen lisäksi tulee sitten vahvasti sitä, että nämä asukkaiden ja asiakkaiden mielipiteiden selvittäminen päätöksenteon ja palvelujen suunnittelun pohjaksi, ja siinä hyvin vahvasti erilaisten keinojen käyttö niin, että erilaisissa elämäntilanteissa olevilla ihmisillä on mahdollisuus sitten osallistua ja tuoda se äänensä kuuluviin. Ja sitten myös kun palveluketjuja lähdetään miettimään, niin sinne tulee tuo asiakaslähtöisyyden toteutumisen seuranta. Eli nämä on tavallaan niitä linkityksiä, mitä tähän teemaan tulee. Tuossa on tuo sivu vielä, mistä se löytyy, tai linkki, mistä löytyy tämä käsikirjan sisällöt kaikki. Siellä kannattaa käydä selailemassa, siellä on paljon luettavaa. Tämmöinen tiivis paketti. Sitten niin aika muutamille, joko nyt kuuluu jo tämä. Mä oon liian vikkelä. Niin jos on muutama kysymys, niin nyt ne voidaan Helille esittää.
sehän oli niin tyhjentävä tykitys, että kukaan ei... Mä kysyisin oikeastaan sitten yleisöltä vastakysymyksen, eli te, ketkä olette käynyt katsomassa sitä, niin onko siitä käsikirjasta ollut hyötyä? Onko se niin kuin tukenut teidän valmistelutyötä vai miten sitä voisi parantaa, niin kuin sanoin tuossa, että me ei hirveän paljon ole saatu sitä palautetta. Miltä nuo asiat kuulosti? Oliko nämä ihan itsestään selviä vai tuntuko nämä sille, että näistä voisi valmistelussa olla apua, mitä teemoja nostaa esiin? Joo, hei, Maarit Varjonen, toiminen Pirkanmaan sairaanhoitopiiristä ja osallistun siellä Pirkanmaalla tähän sote- ja maku-uudistuksen HYTE-teemaryhmään, eli hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen teemaryhmään. Ja nyt meillä justiin viime viikolla käynnistyi esivalmistelun kakkosvaihe ja meidän HYTE-teemaryhmälle on annettu siellä 12 tehtäväkokonaisuutta ja niistä on aika iso osa näitä samoja, mitä tässä järjestäjän käsikirjassa on, eli ainakin Pirkanmaalla me viedään niitä tämän avulla aika hyvin eteenpäin, että musta siitä on ollut tosi paljon apua. Kiitos. Tulisiko semmoista jotain kehittämisen tarvetta? Mä ainakin itse toivon sitten niitä käytännön esimerkkejä myöskin, kun te saatte niitä tehtyä niistä ratkaisuista, niin niitä saa lähettää vaikka allekirjoittaneille sitten tuonne sähköpostilla laittaa linkkiä tai muuten, niin mielellään otetaan niitä, koska mä luulen, että niin kuin Maarit tuossa sanoi, että te joudutte miettimään nyt niitä, niin ehkä kaikkien ei kannata miettiä alusta saakka kaikkea, vaan että voisi vähän jakaa niitä asioita sitten. Kiitos Heli, ja varmaan jos tulee kysymyksiäkin mieleen, niin niitä saa myös sinulle sähköpostilla lähettää sinne STM:ään. Nyt sitten ohjelma jatkuu.